Syltarvi johto osat pohjalaista päättäväisyyttä ja sitä Tapiosta löytyy. Utelias ja aidosti kiinnostunut ihmisistä ympärillään. Tapion kanssa on hauskaa ja rentoa tehdä töitä. Välittävä ja muiden osaamista kunnioittava asenne. Hallituksen hyvinvointi ja ryhmähenki on ollut Tapiolle tärkeitä koko vuoden. Tapsa on sanavalmis ja rohkea puolustajassaan opiskelijoita. Monenlaista on nähnyt ja Tapio on kyllä erinomainen.